matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään vauhdikas kiihdytys, 2 asanteen kärkeä, mutta sen rinnalta kepein askelin johtoon suosikki 5 Amazing Soul. Johtavana takana on 2 asanteen 3 sisällä 1 Aaron de Velue, siellä pakittelee 7 Noni Rike takajoukkoihin. Ne ollaan hetken kuluttua kaartumassa etusuoralle. 3 vuonna Sima Ganser taivaltaa 4. sisärataa pitkin ja etusuoralle tullaan ja kärkipaikalla jatkaa numero 5 Amazing Soul. Tulisen avauksen jälkeen vauhti on rauhoittunut. Avauspuolikkaan väliaika on 15,0. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Siellä on 4 Brave Frontline 5 sisällä, sitten 6 Surprise Lord 2 suosikki vetää toisen radan letkaa, lähtee hivuttautumaan kohti kärkihevosta. 8 Kostatantti Soldi on toisessa ulkona ja porukan hänelle on pakittanut 7 Oni Rikkeen. 800 metriä tallikartasta matkaa maaliin ja kärjessä jatkaa 5 Amazing Soul, 2 Asante on kannoilla, 1 Arndavelu ja 3 sisällä, sitä seuraa 3 vuonna Siima kanssa ja 6 Surprise Lord etenee toista rataa pitkin hiljalleen kohti kärkihevosta, ollaan viimeistä kertaa takasuoralla ja 1000 metrin väliäksi Amazing Soul kellottaa 15.5. Mutta nyt vauhti on hyvä, kun lähdetään viimeiselle 500 metrille, 5 Amazing Soul johtanut koko matkan, sitä seuraa 2 Asante, tämän rinnalle on edennyt 6 Surprise Lord, 1 Arndavelu Velua 3 sisällä, toisessa ulkona 8 Kostatantti Soldi, runsaat 300 metriä matkaa maaliin, 5 Amazing Soul jatkaa kärjessä, 2-kertainen Suomen mestari 6 Surprise Lord punnertaa toista rataa pitkin ja lähtee haastamaan, mutta kärjessäkin vauhti hyvää, kun 5 Amazing Soul kaartuu loppusuoralle ensimmäisenä, 6 Surprise Lord on kakkosena, mutta 5 Amazing Soul johtaa Tamma Energia Vermon loppusuoralla, kun 5 Amazing Soul johtaa 6 Surprise Lord 2 asanteen, 3, 1, 5, Amazing Soul. Viimeiset 500 metriä, 11.5. Lähtö 11 esittäytyy lähdön 10 voittajaseremonioiden jälkeen noin 8 minuutin kuluttua. Lähdön 10 talvimalja kultadivisiona lähdön voittaja on 5 Amazing Soul, voittoaika 14.0. Kymmenennen lähdön voittaa numerolla 5 kilpailut 9-vuotias Tamma Amazing Soul, jonka uran 24. täysosuma tuli ajalla 14.0. Amazing Soulin ovat kasvattaneet Halme, Kinnunen ja Suominen, omistavat Lenito Halme ja Kamila Kinnunen Mouhjärvi Viola Akselilta. Jukka Kinnunen valmentaa, Pekka Korpi ohjasti, lämpimät onnittelut ja seremonia paikalla. Voittaja Amazing Soulia odottavat onniteltavaksi Vermon hallituksen puheenjohtaja Erkki Alarisku, varapuheenjohtaja Juha Lyytinen, hallituksen jäsenet Mikko Salminen ja Jarkko Lehtinen sekä Vermon toimitusjohtaja Pia Blom Johansson.
Yleisö puhkeaa spontaaneihin aplodeihin, kun voittaja Amazing Soul ja kaksi kovaa miestä sen takana. Ohjastaja Pekka Korpio, valmentaja Jukka Kinnunen saapuvat tänne onniteltavaksi sinivalkoisissa asuissaan. Siinä luovutellaan Jukalle tuota talvimaljaa. Pekka ottaa halaluja vastaan ja sen jälkeen sitten keskustellaan hänen kanssaan. Tosiaan talvimaljasta on kyse ja sitä on vähän toisenlaisissakin olosuhteissa joskus aikoinaan juostu. Nyt mennään sitten 5 asteen lämpötilassa vähän kuraisella radalla. No Pekka, miltäs maistui Amazing Soulin kyyti? No mitä, tosi helppoa voinut, että kyllä oli heti kun auto irtosi, niin oli kyllä 2 askeleen jälkeen niin kuin 100 lasissa, että ei tarvinnut ihan kaikkia päästä edes. Joo, sen jälkeen yllättikö, että saat vetää noin rauhassa ja kukaan ei tullut missään vaiheessa oikeastaan rinnalle? No kyllä se vähän yllätti, että kyllä tosi helposti sai mennä, että kyllä kun kerras oli maaliin, niin kyllä mä ajattelin, että hyvä pitää olla edes ohjaaja lopussa. Mitäs sanoit Jukalle maalintulon jälkeen? No ei mitään, hyvä tämä pojalla. Niinpä, se on nyt 9-vuotias. Sinulla on tietysti kokemusta ja verrokkeja omasta tallistasikin tällaisista tammoista. Mikä tekee Amazing Soulista näin hyvän? Selvisikö se tämän startin perusteella? No joo, kyllähän se on niin ravuri, että ei sieltä tule muuta kuin ravia. Ja tietenkin vähän kova luontoinen, että monesti tuommoinen hyvä tamma, niin sillä on tahto ollakin vähän enempi luonnetta kuin ihan tavallisella. Se oli aika kova kunnianosoitus, että Jukka nimenomaan sinua pyysi hevosen rattailla. Hän on joskus sanonut, että sitä ei kukaan muu aja kuin hän, mutta tänään sitä ajoi Pekka Korpi. Joo, sitä mä ihmettelin vähän itsekin. Lämpimät onnittelut. Kiitos. Pekka Korpi ajoi talvimaljan voiton Amazing Soulilla. No mitä sinä ihmettelemistä, kun voiton ajaa? Hienoa työtä mieheltä. No, mä oon sanonut, että se on numero uno. Niin, tänään Amazing Soul, miltäs minua näytti sinun silmäsi? On se sikamakee. Mitä tuntui seurata sitä tuolta kaarteesta tällä kertaa? Ei se on niin karmeita kuin mä luulin, mutta että niin. Sehän sitä ensi ajatteli, että paskoo housuihinsa, mutta kyllähän ne vielä toistaiseksi on, vai haiseeko? 15 antoivat vetää 1000, taisivat kunnioittaa miestäkin. No sitä nimenomaan, oppis muukki kunnioittamaan. Mitä pidät Amazing Soulista juuri nyt? Sanoit, että se ei ole ihan parhaimmillaan, mutta silti se karkaa tällä lailla muilta. Sitä paikkaa mun sydämessä ei korvaa kukaan. Vaikka saisin joskus maailmanennätyshevosen, niin ei se pysty sitä korvaamaan. Aika monta pokaaliakin tuli kouraan. Näitä taitaa olla teillä jo yksi kirjahyllyllinen. Valitettavasti ei ole tullut, että nyt saatiin kerrankin. 4 kerralla. Miten kausi jatkuu? Katsotaan. Mennään päivä kerralla vaan. 2 ei saada. Onko jotain tavoitteita tälle vuodelle, jotain kisaa, johon haluaisitte osallistua? Niitä on ollut paljon matkan varrella, mutta ei ne kelepaa mihinkään. Se on nyt 9 vanha. Mitä ajattelit siitosurasta ja milloin se tulee ajankohtaiseksi? No sitä on vaikea sanoa, että niin toistaiseksi, niin onko se tykkää tästä hommasta, niin jatketaan. Mutta että sinä päivänä, kun se sanoo ei kiitos, niin lähti kengät jalassa ja ne lähtee Vermon raviradalla. Siitä tulee varmasti ikimuistoinen päivä, mutta suvun jatko on kuitenkin sitten tähtäimessä jonain päivänä. Kyllä se meille jää, ei se ole kellekään kelevannut tähänkään asti, niin olkoon meillä. Hän on Jukka Kinnunen, mies Amazing Soulin takaa. Lämpimät onnittelut komeasta voitosta ja Pekka Korpi ajoi. Lähdön 11 esittelyyn 2 minuuttia, defilering om 2 minuutter. Thank you.
Ja tästä vielä kunnia kierrokselle talvimaljan sankarivaljakko Amazing Soul Pekka Korpi. Lähdön 11 esittelyyn 1 minuutti. Defileering om 1 minuutti.